Mänkin niin, että puoli hypisee tässä koko ajan liikkumisessa. Siitä koko ajan. Ei saa sama. Koko vahvasti. Tämä on sama kohta. niimoodi. Nukku ei saa pitää. Se liikuttu se ja pannin liikuttu isänä. Bye.
Kirjade kummida korraldus kiiresti, mis tuleb mäng. Ongi asi, mida ta püüab püsti. See on püsti läinud.